Joo, tässä löytyy vielä tämmönen yksi kuvakulma, nyt, tai kuvakulma, tai miten se niin näyttää sen kuvan. Eli siinä on linear, medium, wide. Ja tämä asetus nyt on super wide. Eli nyt pitäisi näkyä tämä melkein koko huone tässä minun takana. Että se on niin leveästi se. Tämä ehkä minä käytän ehkä kalastuksessa tätä. Tätä kun se näyttää sen niin leveästi, kun se on vaan mahdollista. Ja semmoinen asetus löytyi siitä, kun sitä en silloin kun näytin sitä, niin on sitten yksi pykälä otettu vielä, niin se näyttää sen. Sitten minä mietin sitä, että mikä ero nyt on käytännössä sillä NTC ja sitten se pallo. Niitähän on kaksi formaattia nyt, vaan mitä ne nyt onkaan. Minä en nyt ole niihin perehtynyt, mutta kun minun mielestä se pallo on niin kuin Euroopassa käytetty, sen verran minä tiedän. Ja se NTC-homma on käytetty tuolla Amerikassa ja siellä päin. Niin nyt kun minä kuvaan sillä pallilla, niin sen laadunsaap sillä on 1.080/50. Sitä ei sua 60, kun sillä NTC-systeemillä vaan. Ja se on kaikissa niinku, sama homma. 2.7K:ssa kansa, niin se on pikkusen pienempi tällä pallilla. Se frames per second, kun siinä NTC-systeemissä. Mutta minä mietin, että onko sillä teillä nyt tietokonekäytössä mitään merkitystä, kummallako se on. Muuttaako se jotain vai en minä. Mä en tiedä näistä. Mutta tässä on aika paljon tässä kamerassa nyt tätä vaihtoehtoja sitten, millä kuvata mitäkin. Että milloin sen pitää wideina, super wideina, keskitettynä. Minun mielestä se medium taittaa olla, että se keskittää enemmän niin kuin paljon pienempään tilaan sen. Niin kuin. Mutta ihan hyvä arvosanas. Kyllä tässä vaiheessa annan 5/5 jo. Tämä on jo antanut jo kauan sitten, mutta koko tähän systeemiin nyt, niin on. Sonyin miehet tietenkin voi olla eri mieltä. Sonyin miehet, mutta ei siinä mitään. Näillä jatketaan. Ei muuta kuin hyvää illan jatkoa. GoPro, stop recording.